näyttää siltä, että marraskuusta tulee toinen peräkkäinen kuukausi, jolloin en ole matkustanut täältä kotiseudulta, Laivungin ympäristöstä mihinkään. Marraskuun aikana en ole edes pyöräillyt paljoa kauemmas. Sen sijaan olen kyllä kävellyt varmaan parhaimmillaan 10 kilometrin päähän tuonne isolle tielle. Uusia ihmisiä en ole henkilökohtaisesti tavannut, moikannut kyllä. Koululaisia ja aikuisia, jotka ohi kävellessäni huutavat helloota. Jotkut teinit ovat lopettaneet moikkaamisen, mutta sehän nyt on, en tiedä onko tyypillistä, mutta sitä tapahtuu. Elikkä elämä on nyt aika pysähtynyttä ihan tarkoituksella. Kuuntelen itseäni. Tutustun tähän ympäristöön tai sulaudun siihen tai yritän elää siinä. Useasti mä valitan sijaan kakan hajusta ja niin teen edelleenkin. Se on tosiaankin takapihalla hyvin voimakas ja tietysti muita ihmisiä, eli kumppanin perhe asuu hyvin lähellä, suomalaiset tai liian lähellä, samassa taloudessa. Se on haaste, mutta mulla on onneksi suht tiivis ja ilmastointilaitteella varustettu huone. Se muovihuone, jotain muovisia seinäelementtejä, joista se mua varten syyskuussa rakennettiin. Meidän makuuhuone, mun työhuone, joka on tehty suht nätiksi. Ikkunaa siellä ei ole, mutta värivalot, LED-valot, metallia, muovia. Puinen kaappi, puinen sänky, pöytä ja tuoli, konttorituoli, josta on otettu selkänoja pois. Sen verran tilaa, että siellä mahtuu hyvin nukkumaan ja istumaan. Ja kyllä siellä mahtuu jonkin verran joogaamaan tai tekemään venytysliikkeitä. Kuminauhoilla, 4 kilon käsipainoilla. Sen jälkeen, kun olen tullut aamun noin 2 tunnin lenkiltä, yleensä mun lenkki kestää maksimissaan 2,5 tuntia reipasta kävelyä ja juoksua hieman. Sen 2,5 tunnin jälkeen rupeaa jo väsyttämään, että kun menee yli 3 tunnin, niin se tuntuu jo vähän liian pitkältä. No, lepotauon jälkeen sitä voisi jatkaa. Onhan mulla kokemusta hyvinkin pitkästä, jopa 12 tunnin kävely rupeamista silloin 4 vuotta sitten vuonna 2013. Elokuusta ihan joulukuun loppuun, kun mä enimmäkseen kävelin Australian itärannikkoa alaspäin. Mun tapoihini kuuluu katsoa vanhoja valokuvia ja elätellä vanhoja muistoja. Järjestellä ja muokkailla
niitä kuvia, videoita. Paljon olen tosiaan nyt vanhoilta DVD-levyiltä, jotka on tallatettu kovalevylle, niin niitä sinne siirrettyjä kotivideoita järjestellyt ja ladannut YouTubeen yksityisinä ja jotkut myös julkisina, ja joihinkin olen lisännyt jopa omaa ääntäni, tehnyt niistä blogimerkintöjä. Tässä pieni musta koira tuli Kiton luokse. Me ollaan Kiton kanssa aamukävelyllä. Ollaan kohta menossa koulun ohi. Uutta siltaa pitkin ennen sitä joen yli. Pieni musta koira tuli taas. Nainen komensi sitä. Vähän aikaa se uskoi, mutta nyt haluttaisiin leikkiä Kiton kanssa. Kito ei oikein ole innostunut ton kanssa leikkimään. Vai olisiko? Kito on tosiaan viime aikoina vähentänyt kävelyharrastustaan, lenkkeilyä. Oliko se alkukuusta vai viime kuun lopussa, kun mä keksin laittaa sen hihnaan ja puoli väkisin vetää kauemmas kotoa. Ja sitten sieltä käsin, kun lähdetään kohti kotia, niin silloin kyllä kävely sujuu. Osittain se on pelkoa, koska sen kimppuun hyökkäsi pieni koira, joka puri vihaisesti kankusta. Se tapahtui jo lokakuun alussa, olisiko ollut, tai puolivälissä. Mun päivät yleensä alkaa 3 ja 5 välillä. Jolloin mä herään ilman mitään herätyskelloa. Kito joskus toimii herätyskellona. Se on innokas aina lähtemään lenkille, vaikka usein haluaakin lopettaa jo 5 minuutin jälkeen ja kääntyä takaisin kotiin. Me tehdään tosiaan 2 tunnin lenkki ja mä syön aamiaisen. Nyt mä oon nettikaupoista löytänyt muun muassa tattaria ja kauraryynejä. Ensin löytyi tuolta 15 kilometrin päässä olevasta Copmart valintamyymälästä kauraryynejä, australialaisia. Nyt niitä löytyy halvemmalla nettikaupasta. Postikulut on niin pieniä, että kannattaa melkein kaikki ostaa nettikaupasta. Paitsi päivittäiset ruuat ja tarvikkeet, perhe ostaa ne tästä kylästä. Teen semmoista aasialaistyyppistä aamupuuroa, eli se ei ole mitään makeeta eikä marjoja siinä ole. Täältä ei valitettavasti saa pakasten mustikoita eikä pakasten marjoja. Niin. Perhe ostaa ne perustarvikkeet ja mä sitten ostelen aika paljon nettikaupasta. Muun muassa pakuriteetä on tullut ostettua ja siihen mä keitän kahvinikin nykyisin. Ja niitä tattareita ja sitten joitain papujauhetta, punapapujauhetta ja mitäs kaikki, no mausteet tietysti, karijauhetta, asafoetidaa. Se paketti on vielä tuolla postissa. Postinkantaja tuo sen varmaan tänään. Nyt kävellään jo tuon uuden sillan luota koulua vastapäätä olevasta paikasta takaisin kotiin. Kito ei halunnut kävellä pidemmälle. Mä vien sen kotiin ja sitten mä lähden juoksemaan.
olen nyt aktivoinut juoksemista pikkuhiljaa. Ensin semmosia pieniä pyrähdyksiä ja sitten vähän isompia pyrähdyksiä. Sama juttu, mikä tapahtui silloin vuonna 2001, kun mä aloitin kuntoilu ja laihdutus ja elämäntapa remonttikuurin. Tupakointiakin yritin lopettaa silloin. Nyt ei onneksi tarvi lopettaa, koska en oo aloittanutkaan uudelleen. Siis 16 vuotta oli tuosta. Siitä elämäni mullistavasta vuodesta, joka päättyi siihen, että mä aloin pakkaamaan tavaroitani Singaporeen muuttoa varten. Siitä on runsaasti videoita, joita olen nyt jonkun verran muokkaillut ja järjestellyt niitäkin. Mullahan oli videokamera jo vuonna 1998 USA:sta tuotu 8 millin kasetteja käyttävä Samsung, jolla kuvailin silloin hyvinkin ahkerasti kaikissa tilaisuuksissa ja ihan myöskin kadulla Helsingissä. Tosiaan aamurutiinit alkaa aamulenkillä, sitten aamiainen ja. Siellä nainen oli vähän näkeissään, kun kito meni lähelle kanoja. Ei se niille mitään tee, mutta... Vai oliko se yhden koirakaverin koti? Nyt kito haluaa kurkkia pihoille ja tutkia pihoja. Siitä tietysti ihmiset ei kaikki oikein tykkää. Kito ei käyttäydy niin kuin täällä koiran kuuluisi käyttäytyä, elikkä pysyä vaan kotona. No nyt se koirakaveri tuli sieltä pihalta tervehtimään kitoa. Tämmönen ruskea koira, punaruskehtava, tumma koira. Tummempi painos Blueista voisi olla. Tosi vähän hoikempi. Kito ei hirveästi välitä muista koirista. Näitä tutun reitin varrella olevia koiria se toki tervehtii. Vähän haistelee, ei pelkää. Tässä koululaisia pyöräilee jo ohi. Koulut alkaa täällä aikaisemmin kuin esimerkiksi Suomessa. Sen takia, koska aamuisin on viileää, elämä alkaa täällä aikaisin. Viiden aikaan on jo runsaasti ihmisiä liikkeellä. Tosiaan sitten mä päivässä aikana aamiaisen jälkeen mä oleskelen päivän enimmäkseen siellä huoneessani. Ulkona ei tosiaan viitsi olla, kun on kuuma. Ja oman talon takapihalla haisee liiaksi sika. Sitten siellä haisee myöskin kalaa aika usein. Täällä riisipelloilla, joissa lainehtii vieläkin vesi. Tosin se alkaa jo laskemaan ja sadekausi loppumaan. Niin siellä viljellään kaloja silloin, kun siellä ei voida kasvattaa riisiä. Elikkä noin 4-5 kuukautta vuodesta. Ja siellä kasvatetaan myös ankkoja. Ja takapihalla on joitakin kanoja, tosin ne sairaudet takia ovat vähentyneet,
Ne oli kokonaan pois, kun mä tulin tänne kesäkuun alussa. Täällä maa on kosteaa, vetistä suurimman osan ajan. Paljon avovettä. Dengue-kuumetta on jossain päin Vietnamia, mutta ilmeisesti ei täällä. Se ei ole ainakaan kovin vakava uhka, koska esimerkiksi takapihalla astiat pestään maassa. No nyt meillä jo betonilaatan päällä ja vesi lasketaan ihan siihen maahan, että se on aina kosteeta. Hyttysiä tietysti on joka paikassa. Pieniä sääskejä, moskiittoja, mitä ne on, mutta... Ja ne voi lennellä vapaasti sisällä, koska tuolta seinissä on reikiä ja ikkunoissa ei ole laseja. Mutta nukkuessa niiltä suojaudutaan hyttysverkoilla. Mua ne ei paljoa kiusaa, niin kuin Australiassakaan lentävät hyönteiset. Eivätkä muutkaan paljon kiusanneet. Ei ole mitään siihen Lapin hyttysmäärään verrattuna. Kodin parannukseen on uhrattu toisella aikaa ja mulla rahoja. Nyt tässä kuussa, oikeastaan syyskuusta lähtien, rakennettiin tuo huone. Sitten mä halusin parantaa sitä keittiötilojen hygieniaa. Keittiö on sisällä, mutta siinä on yksi avoseinä. Ja tämän avoseinän takana oli kanakoppi. Kanakopin ja sen avoseinän välissä sitten oli se tila, jossa pestiin pyykit ja astiat maassa. Siinä oli semmoinen vanha lahonnut lauta ritilä. Ja siinä perattiin myöskin kalat, eli se haisi aika pahalle. Sianhaju tuli sieltä takaa pellolta päin suoraan kohti taloa ja otti mukaansa sit sen kalan ja muun hajun siitä pesupaikalta. Nyt siinä on betonilattia, johon kuitenkin lasketaan vedet. Mä aloin ajamaan sitä, että tehtäisiin sinne kunnon viemärisysteemit niin, että vesi menee pois siltä alueelta eikä jää sinne. Se on jo puoliksi toteutettu. Nyt saavuttiin kotiin, pistän paussin päälle ja jatkan jossain vaiheessa.